No niin, sitten tähän videon alkuun mä haluan sanoa, että shoutoutti tälle mun kaverin kanavalle. Tän nimi on tosiaan Siiseli, mutta sä löydät niissä kirjoitat Boltsuissa, sieltä valitin Titanfall 2 kuvaa. Ja vaikka tällä lukee, että tällä kanavalla ei ole sisältöä, niin aijaa, se on poistanut se ekaan videon. Mutta se tekee kumminkin videoita, niin eiköhän let's mennä itse videoon. No niin, nyt pelataan tänään tosiaan Clash Royale pitkästä aikaa. Ja tuota klaansesti meillä on kyllä aika huono klaani. Suurhasti mä tosiaan tekin sen virheen ja tuota suomeksi, mutta minkäs sille voit? Tää on aina bugin, jos mä kuvaan videota ja tuli tosiaan pikkasen mulla äänet kuvalla. Tosiaan kun mä laitan sitä pelin taas, koska tuli tää uusi update. Niin sen takia. Ja mitäs nyt tuli uusi areena ja kaikkea. Mä ajattelin, että tässä videossa voitaisiin pelaan tällä dekillä. Mä en vielä päivitä noita. Mä tänne 2v2. Kun mulla ei oo. Mennään suoraan otteluun. Noin, aloitetaan sieltä. Elikkä tosiaan pitkästä aikaa Clash Royale videota, koska, tai muutenkaan videota, koska mitä on vähän piirrellyt peliä. Niin mä ensin ajattelin kuvata niitä, tai kuvata miksu jo, tai miken joulukalenteria, mutta sitten mä en jaksanutkaan, niin kun mä en jaksanut, niin sitten nyt päätin, että pienen tauon pidin. Ja no, nyt tuli taas moti takas ja ajattelin, että voisin kuvaa tätä Clash Royalea vähän enemmän nyt tässä lähiaikoina, koska no, mä oon taas innostunut kuvaamaan tätä oikein muutakaan peliä, mitä voisi kuvata. Että, ja jos mä kuvaan jotain pikselka, niin ei kiinnosta. Tai laittakaa kommentteja, kiinnostaako, jos vielä olette kanavalla. Joo. Sieltä kyllä. Ottaa kyllä vähän patautuu meidän torni. Mutta siis tää on hyvin outo eliittibarbaarit. Mä en oo tottunut näihin suomennoksiin. Oho, miksi mä tuohon laitoin melkoista? Ei hyvää se mirrorissa. Noin. Ja se on tauvarkin on meidän. Mitä, eikö mä saanut meidän tauvari alas? No ihan hyvä vaan. Sieltä kantarataan toi mini-Pekka. Okay. Kätyyrit. En mä tottunut sanoa suomeksi. Okei, mä en sano suomeksi, koska sitä ei tule yhtään mitään. Joo, ja nyt tää menee kyllä vähän sen päin puuta, mutta pitää kantara toi. Ai vitsi. Mulla kaas karmii tässä dekis. Hyvä dekki, voitte muuten kopioida. Mun nimi on Miksuboju ja on Lumisoturit klaanissa, niin voitte käydä kopioimaan tämän dekin sieltä, jos haluatte. Tai oika siinä. Mä täältä lähdetään elektrovisarilla. Haemäätään vähän se. Noniin. Ei nuolet. Hyvä. Laita barbaarit. Menkää. Ottakaa se alas. Ei ihan. Jos et säpää, niin mä oisin saanut se alas. No. Hyvä ottelu. Katsotaanko täällä klaanissa ketään? Ei oo. Okei. Mennään sitten uutta matsia vaan. Enää ei oo muuten kiinnostusta näihin Pokemon-kortteihin hirveesti, mutta
voisin pyytää joululahjaksi jotain isompaa, niin saisi availuvideon siitä tehtyä. Tai sitten mä vaan jatkan näillä Clash Royale-videoilla. Sitten pian taas taukoa, tai en mä tiedä oikein. En mä oikein suunnitellut mitään joululle. Mutta jouluna tulee mun joululahjat opening video. Ja mun ei saa joululahjaksi tämä Star Wars Battlefront 2, mutta mä sainkin sen vähän aikaisemmin. Niin ei siinä. Mutta siitä mä enkin tosiaan kuvaa. Koska not the mod. Mitä mä just sanon? Not the mod. Not no. Mä en tiedä sitten tilaaks Norbets mun kanavaa, mutta käykää senkin kanava tilaamassa. Jos haluatte, kun tein pienen shoutoutin tossa tolle Kavajille, niin mennään tosiaan Kavajin kaa tänään kattoon tää uusi Star Wars leffa. Niin, siitä mä aika hypit. Niin, eikä siinä. Kovin ihan hyvä tyyppi. Tekee videoita, mutta ei te kyllä kovin paljon ole tehnyt nyt, mutta kyllä niitä tulee. Mä lupaan, mä pakotan tekemään sen videota, jos ei tee. Mä ajattelin vähän tuossa yhteisvideo lähiaikoina, mutta ei me sitten tehtykään. Niin katsotaan nyt, jos tulisi jotain videota tehtyä. Jos luulitte, että mä kuvaan vlogin siitä, että mä menen tänne katsoa sen leffan, niin nope, nope, nope. Vlogit ei ole mun tyylisiä, on kerran kuvaillut vanhalla kanavalla vlogeja. Yhtään mun tyyliä. Mä en osaa kuvaa vlogeja. No, ne on mun juttu. Pelivideot on se juttu. Tai Pokemon-kortteja vaellut. Niistä mä digin, mutta en muusta pikin. Sitten se taas joku puheenaihevideo, jotka ei ole niin pahoja, mutta vlogit. No en mä koitin sketsejäkään osaa tehdä, mutta toi pitää noin täydellinen pommi. Noin, menkää. Tää on kyllä aika rekt game. Pam. Vetän täältä se näin. Noi. Sieltä voitto, jes. Voitais pelaa vielä yksi peli. Vetellä tämä video tähän. No voi ilmaa nyt. Hopeinen arkku. Se on Silver Chesti. Minun mielestä. Tai mitä mä muistan. Jos te olette tietää, mitä on tehty, se ei nyt mitään kummoisempaa. Ei, etsikö verko pikaa ottanut. Noin. Mulla on aika huono klaani, mutta mä oon joinamassa sitten parempaan, kun klaansesti loppuu. Tai koitan etsiskellä jotain parempaa, niin sinne sitten pääsen. Toivon mukaan. Että en mä mitään huonoa klaania silleen haluaisi. Mutta bännättiin nutuukin, koska silloin kellasin nolla kruunu, kun mä en oikein pelannut. Se olisi hyvä klaani. Mutta no, ei voi mitään. Mä yritän päästä sinne uudestaan. Auto. Hyvä, että meillä on toi Ice Wizard tuolla. Se piättelee, että sä saa ton pommi osumaan tuohon. No, Patsit plus Minionit. On se muuten Pats Minions. Se olisi muuten aika OP-kaardi. Nyt tähän tulee toi uusi legendarikin ja kaiken näköistä, niin eikä siinä, mitä mä täällä syssytäis? Mä en vaan hyökkää tonne tornille. Mulla ei chappii kyllä varaa, että ois näköjään haittakaan. 12 levua. Ihan jees. Electro Wizard. Ei, kaksi executioneria.
Tässä sitten oilette, että megismin. Vois kertaakin käyttää laavahondi, kun olet käyttänyt tätä tässä tökissä nyt näiden kahden pelin aikana. Tähän laavahond pusku tonne oikealle. Sieltä tulee Pekkaa valkkyyriät. Jää velhoa. Oikeesti. Tää on niin outo nää sanat suomeksi. Okei, tonne ei tarvi enää puskua, vaikka se friisataan. Tästä nyt se tarvii defendia. Tehkää sitä damage. Nyt silloin kaksi toweria aika lovit. Ei mulla mene, meillä tulee muuten kiire. Pam. Chappii sinne. No ei voi mitään. Voitto. Good game. Näin. Ei tullut voittoa tästä näin, mutta... No, ei voi mitään. Tääköhän tämä video oli tässä näin. Muistakaa painaa tykkäystä, jos piditte ja haluatte lisää Clash Royale-videoita. Ja, no, enkä siinä. Mun puolesta se olisi. Moikka moi!